Winter fun with friends. Joo. On muuten pikkusen kivaa keli ajeilla. Ei tällä aku puhutaan. Pikkusen höttölunta. Pitääköhän huomenna C-sarjalainen piikit alle ja... Mietit, että missä uhkulokkia, mutta sitten sieltä asso aina. Niin. En minäkään tiedä yhtä missä me ollaan, mutta kunhan meillä on hauskaa, niin se on ihan jees. Tuonne päin kyllä lähtis. Tuossa eikö oo uhkulokkia? Ai tuo... Niin. Saa. Onko tuo niinku saari? Oo. Pitäisikö käydä kaapissa? Mennään vaan. Lähettiin tänne näin järville vähän kahtelemaan, että kestääkö ne jäät jo, niin nämä kestää, kyllä me tässä ollaan ajettu jo jonkun aikaa, niin ei ole mitään mukavampaa tunnetta, kun auringonlaskussa työntää mersuilla menemään, ja tuolla nyt yksi jäättikin, mutta siinä mä näin tuo värkki, se on ihan hyvän näköinen vee, ainakin tässä auringonvalossa. A few moments later. Mikä on ongelma? Se vaan hyyty. Se kuulostaa hyvältä. Eikä tartta. Miksi tää on vapaalla? Eikä jaksa. Se vaan hyyty. Niin, se vaan hyyty. Mikähän helvetti siitä nyt? Onko tämä moottori nyt ihan loppu sitten? Kun lämpömittarikaan ei toimi. Oi helvetti. Tuukko tänne? Missä kamera? Niin kävi, mulla kävi ihan saman mielessä. Nytkö se buffet on tossa? Ei se voi olla! Saatana. Se tuntui siltä... Nelosella ja kolmosella kokkeille, niin ei jaksa kiertää ollenkaan. Ja sit se vaan rupes hyytymään ja hyytymään ja hyytymään. Täällä on polttoainetta, kun ilmo on ainakin tullut se palloon. Hue! Ei, aja! Ja sinäkin kauemmaks, saata. Vai vähän? Mun paine täällä. Se on naamu. Mä etten ollut siellä uudessa vellissä kanssa. Jos siinä olisi nyt, jos siinä, siellä lämpömittari, kun näyttää 120 koko ajan. Mä etten, jos se nyt olisi niinku toimisikin. Niin. Mä en olisi polttanutkaan kahvia jossain olisi. Vaikka nyt sitten se halakas kaatui tuossa. Tää on paljon rautaa, tää kun kovin. No tarttii tässä ainakin. Tässä. Voisi olla kyllä öljynvaihtokin. Kulaa, on aika... No niin. Niin. Joo! Se reissuhan meni ihan hyvin. Ei ihan, ei mennyt ihan niin kuin piti. Tuli vettyä. Haluatko selittää mitä tuli tapahtua? No, siinä vauhin huomassa, niin lumen keskeltä
Kaveri veti siinä seatilla eessä ja oli semmonen helvetin monen lumipyry siinä jäällä. Ja sitten kun sitä lumipyrystä pääsi eroon, niin siinä oli 10 metrin päässä sitten semmonen tuon mittainen jäählaakeema. Ja luisussa sitten pammatin siihen jäähalakkeemaan ja 5 metriä meni ilmassa aalto. Siinä ei laskettu alas, mutta vääntyi yksi vanne ja varmaan jättää rajetankoja ja meni paskaksi tuolta keulasta, kun ei oikein kiennyt kunnolla enää. Pientä takaiskua tähän jäärätakauden aloittamiseen. On joo, se on. Mä puhuin, että kannattaako sitä ottaa semmoista puoliksi käyttöautoa ja lähteä jäärälle ajamaan sille. Et vastaus, no ei välttämättä. Mutta no, katsotaan vauriot taas, että mitä tuli. Vanne sisälaajasta, niin tuotti ilmat pois. Vienty aika lahjakkaasti tuosta noin, että on monta milliä tuli ulospäin. Sinne mahtuu melkein sormi väliin tuohon. Eipähän siinä. Jos mä tuon vantenkin saisi hyvällä tuurella ehkä korjattua, kun laittaa tosiaan, niin antaa lämpöä ja lekkaa sille, mutta en tiedä. Ei tule väliä, vaikka ei sua korjattua. Ihan arvoton vannehan tuo on, mutta kuitenkin. Olisi samanlainen satsi. Nyt sulla on kyllä erittäin kisainen varapyörä siinä, niin ei mitään hirveästi. Ei hirveästi pitoja varmaan. Näkee ihan selvästi, että ei ottaa vielä. Laitan sen suoraksi, niin tämä on. Jos ottaa melkein 8 senttiä sisälle tämä rengas. No, kyllä se vähän huomaa, että on jotain. No, onneksi on noita romuja tuolla noin. Niin. Milloin se on suorassa se? Joo, hetki. Se on nyt suorassa. Nyt on suorassa. Joo. Koska tänne puolelle tuli se iskeämä, niin se varmaan tämä puoli on kääntynyt. Tämähän näyttää ihan selvästi, että se on niinku kääntyneenä muutama sen. Sanaa kuluma tuli siihen. Niin. Yeah. Se on varmaan. Kummelukkaisi puolelle me vahti selättäkön pää. Täällä toiselle apripuolelle. No hyvä juttu. Ei muuta kuin nostahan tunkilla ylös ja kahtamaan vaaria, että onko se vientynyt sieltä, niin se rajoittaa kohta. Pelin nimi on 2 tuntia hauskaa, monta tuntia korjausta. Siellä niin kaveri korjaa seattia, sitten meni väliin jäähytin lumipenkkaa. Se laittaa sinne niin rautaputken tilalle, se piästää huomenna. Ja Simo koittaa kuumeisesti etsiä, että mikä meni tästä rikki, että kun ohjaus on kiääntynyt toiseen laitaan ja jäkittää jossain, mutta kun ei ole mikään tanko, ei ole vientynyt. Eikä mitään näyttävätä vaariota ole tullut. Mietin tossa, että onkohan kamperit on tömmäksessä varmaan saattanut nyt mennä ihan päin helvettiin, että senkin takia. Taikka en tiedä, onko ihan alatukivarsi, onko vääntynyt. Tuli vaan semmonenkin muuten mieleen. Kun ei nää poikkeavaa niinku vaariota ei näy yhtään missään, niin se tässä onkin keljua, kun ei ole mitään, ei ole ihan selvästi rikki, niin pitää ruveta miettimään, että mikä sieltä voisi olla rikki. Jos ei nyt löydy mitään, pitää käydä tänne lippuiden suuntauksessa se ja katsoa, että mikä homma. Day 2. Ongelmia taas. Taitaa olla tuo moottori aika loppu. Tai en tiiä. Ainakin startti on, ei. Tämä ei virtaa sun niin paljon. Täällä tämmönen. Koitamme pitää pienen talvi-riehapäivän. Laaketa.
Ja aikaisemmin oli 123 pientä lämpenemisongelmaa. Ei ollut oikein varma, että mistä se johtuu. Mutta nyt se rulaa, niin kuin näkyy. Ei, siinä on varmaan ehkä 120 hevosvoimaa, mutta hyvin se vääntää. Mittari toimii nyt ihan hyvin, kun alkuperäinen mittari näyttää tuolla noin, niin 120. Se on näyttänyt siitä asti, kun ostettiin tämän. Se on semmonen omalaatuinen erektio tuolla mittarilla. On muuten se hyppii, kun pistää lyhyisiä ja pitkiä päälle, ne mittarit hyppii siellä, niin ainakin tuo tankkimittari. Saisko siitä kuvattua vähän? Ota. Ei hitto, kun kuultaa tuo aurinko. No siitä näkee, no niin nyt rämpytä. Hyvin toimii mittarit. Mutta no ei voi valittaa yli melkein 35 vuotta vanhasta autosta, että olisi kaikki ihan ok. Semmonen talviriihäpäivä. Selvis autotkin ehjänä takaisin omalle pihalle ja kaikki on ihan ok oikeastaan nyt, että autot pelas. Tässä nyt oli pieniä ongelmia tämän auton suhteen, mutta ei mitään hirveempiä. Vähän mennäs lämpöä nostaa ja polttoaine suodattimet mennä saada tukossa, mutta ei niitä anneta tosiaan haitata yhtään. Ja tuolla nyt tuo toinenkin meidän auto, niin siinä nyt ei ollut oikeastaan mitään ongelmata, mutta tykkään vaan syödä bensaa aika paljon. Meinaa mennä se 20 litraa tunnissa ihan helposti, kun tuolla työntää. Jeps, ei muuta kuin kiitos, kun jaksoit taas katsella ja ei muuta kuin kanavat tilaukseen ja somet seurantaa ja ihan niinku kuuluukin ja näin. Ja ei muuta kuin se on seuraava kertaa ja moikka pommo.